Tää oli helvetin rankka nousu ja itikot on niin maan saatanasti. Tuolta tultiin. Noin ikkääseen. Siellä Utsjoki näkyy tuolla. Eli sieltä lähdettiin. Mahtavat on maisemat. Itikoita on vain joku sata täällä, tunturipäällä ei tuule, niin ei heitä niitä mihinkään. No niin, tuossa on poroaita ja tuonne pitäisi sitten matkaa jatkaa. Tulistelupaikalla siellä pitää sitten jo syödä, kun en ole tänä päivänä syönyt. Niin, nyt ollaan täällä jollain Ahtuanjärvellä, mikä liekkä, mutta 16 kilometriä on talsittu ja syöty ja juotu nyt hyvin ja odotellaan, että unimatti tulee kylään. Mutta tässäpä nyt huviksi sitä voi kuvata vaikka tätä teltan sisustaa, mitä se näyttää näin. Reissun päällä, kun on ja kaikki kamat levällä. Ja tuolla on minun uusi ylpeyteni, Trangian kaasupoltin. Ja todella nopea ja siistimpi käyttää kuin toi polttoainekeittin. Mutta niin, tuossa näkyy vähän tuota. Tuonne tästä huomenna lähtee. Tuossa tuo mökki. Siellä on kolme äijää. Sisällä varmaan enempi niinku kalamiehiä. Mutta näilläpä sitä mennään. Aika lämmin ilma ja itikotamaan perkeleesti. Nyt näyttää, että on tuommoisen tasaisen harmata, mutta sää ennuste ainakin oli hyvää huomisellekin sunnuntaipäivälle, mutta tähän en täällä Lapissa koskaan tiedä, niin kun se on potessiin kaksi koneista, ei tiedä kyllä muuallakaan. Aamuaterian valmistus. Siinä osassa oli kaasutrangia, tai tuli sääosa käytössä. Pohisee aika kovasti ja astallittoman toi aarmikki. Vastusta saa paljon. Annetaan 10 minuuttia tekeytyä ja sitten vaan syö. Kyllä kovin maukka tuttu. Ehkä niin sanotaan, että keliöiden tarpeet on otettu huomioon. Vesi porisee. Näin sammutetaan. Ja ruvetaan leikkimään kuumalla vedellä. Tätä ei tietysti suositella tehtäväksi. Tässä etenkään tätä ei saisi tehdä. Näin, nyt tämä vaan sekoitellaan ja laitetaan
heti kiinni. Ja näin. Ja sitten ei muuta kuin syödään. Tuon näköistä siitä tulee. Ei mitään hirvetä herkkua, mutta tapahtuu kumminkin se kaikkein tärkein, eli saa energiaa. Nyt tää tulee vaan semmonen pilvinen päivä. Hyvää päivä kävellä. Patikoida. Tulee todella kaunis ja kuuma päivä. Olen nyt lähdössä Mantojärvelle. Täältä Kuohkilasjärveltä vai mikähän tämä nyt olikaan. Ja tuota niin, katsokaa tän tätä maisemaa. Kuvassa näkyvä valkea on lunta. Tuolta mökiltä lähin. Eli tuossa oli tuo kämppä, missä voi yöpyä. Ja tosi minä nukun aina teltassa. Jotta kansalaiset, minä olen nostanut teille asian. Olen ratkaissut ongelman, jota ei tiedetty ole olemassakaan. Varmaan kuulette Tunturipuren sorinan. Ja nyt kun on vesi loppuun, mä joutuisin kumartumaan tuohon raskaan rinkan kanssa tai riisimän rinkan äärettömän ärki. Jotenkin saadaan siis takaisin sen särkin paukkuja ja rinkkaa tähän. Miettämättä herra. Mulla on tässä tämmöinen yksitaakin, hienossa vaihdostauvassa, pakin kansi. Katsotaan, näin laitamme nämä sektukkeet. Yhteen, jäämme vivun päälle pidättelemään. Näin, ja tässä mulla on. Noin. Kirin. Kippo, jolla minä voin. Näin. Jolla minä voin sitten täyttää minun leilini. Erittäin kätevästi raittaessa tunturipuro. Ja näinhän sitten. Ja näinhän sitten ei totta vie. Äitimistä. Näin. Nyt mun työssä nyt toisessa järjestyksessä, mutta näin saan. Meilini täyteen ja raikasta tunturipuron vettä jaanut.
parempaa ei ole. Välttämättä niin, eli ollaan menossa nyt tuonne Mantujärvelle. Olen lähtenyt Utsjoelta ja nyt on kilometriä takana. Yhden yön oli siis tuolla Lahkoski. Nyt lähdetään sitten. Kun on päästy Mantujärvelle, siellä syön ja mietin, että otanko taksi. Vai lähdenkö ja kävelen. Siitä on sitten vielä 8 kilometriä. Siinä on veneen rivistö. Tarkkaan ottaen en tiedä mikä tämä könkkä tai mikä ikinä onkaan nimi on, mutta tämä on Utsjoen ja Nuorgamin välissä. Todella hienon näköinen paikka.